Tänään me tehdään Frozen Gummy Bears. TikTokissa trendaa jäiset nallakarkit. Ja kun mä näin ton ohjeen, mä olin, että mun on pakko testata. Joten lähdetään tekemään. Eli tää ohje on oikeesti tosi helppo. Tarvit limsaa, viinikumikarkkeja. Mä valitsin tähän nyt muutamia erilaisia. Mulla on kirsikkakola ja mä katon, että erooko Spriteen ja kolaan tekeminen millään tavalla. Lähdetään duunaan. Otetaan astia. Itse asiassa. Otetaan toinenkin astia. Sit laitetaan nää karkit. Siinä on meidän karkit. Seuraavaksi limsat. Seuraavaksi laitetaan jääkaappiin 80 tunniksi. Nähdään huomenna. Sit pakkaseen. 5 minutes later. Nyt testataan. Näille riittää pakkasessa tunti. 3 tuntia pakkasessa on ihan liikaa. Pitäkää joku maksimissaan tunti. Siis ihan kuin jäälle juomaa söis. 1/5. Ei jatkoa. Kiitos, hei.